Minä olen Urpo Salko-aho, koulutussuunnittelijana Pirkanmaan ELY-keskuksessa. ELY-keskus on valtion aluehallintoviranomainen elinkeinojen, liikenteen ja ympäristön alueella. Työ- ja elinkeinotoimistot kuuluvat tähän samaan organisaatioon aluetasolla myös. Ja me tuetaan tämän TE-toimistojen toimintaa. Sitä kautta asiakkaiksi tulevat myös niin kuin yksilö- tai henkilöasiakkaat. No hei, mä olen Minka ja mä työskentelen täällä Pirkanmaan TE-toimistossa Tampereella ja mä autan sekä työnantajia että työnhakijoita kohtaamaan toisensa. Työnantajat ei enää löydä välttämättä työmarkkinoilta niin valmiita työntekijöitä, vaan me voidaan sitten edullisesti auttaa heitä ja helposti niin kuin kouluttaa semmoisia kehityskelpoisia uusia työntekijöitä, jotka ei ehkä ole heti täydellisiä, mutta niin kuin täytä kaikkia vaatimuksia heti kättelyssä, mutta pienellä koulutuksella esimerkiksi niin kaikki alkaa tosi hienosti sujuu. Voidaan niin kuin tämmöisiä pareja tavallaan niin sitten muodostaa työntekijöistä ja työnantajista. EGR, niin Euroopan globalisaatiorahasto, se on EU:n sisäinen rahasto, josta Suomen valtio esimerkiksi voi hakea lisää tukea, jos tulee tämmöisiä isoja massairtisanomisia. Niiden erityisrahojen ja voimavarojen myötä niin me on pystytty tarjoamaan sitten vähän semmoisia erityisempiä palveluja ja henkilökohtaisempaa palvelua sitten näille asiakkaille. Tietyt, jotka on tullut näistä yrityksistä tai näiltä aloilta irtisanotuksi. Microsoft ja Nokian isoista irtisanomista työttömiksi jääneille. Heissä on mukana ollut paljon sellaisia henkilöitä, jotka on esimerkiksi tullut tänne Suomeen töihin aikanaan ja sitten joutunut jäämään pois, mutta onkin ollut vaikeaa sitten löytää sitä uutta niin kuin ratkaisuja, uutta työpaikkaa. Että ei ole välttämättä niin paljon sellaisia työpaikkoja, jos englanti esimerkiksi olisi virallinen kieli ja sillä pärjäisi, niin onkin ihmiset joutunut ehkä uuteen tilanteeseen. Me haluttiin auttaa sellaisia henkilöitä. Heillä on paljon niin kuin osaamista ja potentiaalia ja heillä on paljon annettavaa niin kuin suomalaiselle työelämälle, mutta silti se on ollut tosi vaikeaa monelle niin kuin löytää se uusi ratkaisu. Niin me haluttiin auttaa siinä, että tarjota heille niin kuin sitä suomen kieleen koulutusta ja valmennusta ja myöskin niin kuin työnhausta ja suomalaista työelämästä niin tietoa ja kannustusta. Ja meidän on sitten satsattava kaikin tavoin toimiin, jotka tukevat meidän vientiteollisuutta. Ja siihen me tarvitaan myös ennen kaikkea kansainvälistä orientaatiota, otetta, kielitaitoa, kulttuurien tuntemusta ja me tarvitaan myös ihmisiä muista maista. Pitää toimia niin, että ihmiset viihtyvät Suomessa pidempiä aikoja ja tuntevat tämän kodikseen. Tämä kyseinen valmennus voi sanoa, että oli semmoinen vähän pilottitesti ja semmoinen kertaluontoinen, mutta nyt me on pohdittu, täällä Kohianpaa tapahtuu tosi paljon ja semmoinen niin kuin yritysten auttaminen esimerkiksi kansainvälistymisessä on semmoinen laajempikin teema tällä alueella, että tästä voi sitten ehkä voidaan kehitellä jotain lisää. Haluttiin kokeilla uutta niin kuin palvelun tarjoajaa ja toteuttajaa ja sellaista, jolla olisi läheiset suhteet yrityselämään ja työelämään. Me nähtiin, että se oli myöskin niin kuin AAC sellainen vahvuus. Koettiin jotenkin, että AAC Globalilla olisi hyvä tatsi tämmöiseen niin kuin joukkoon ja niihin työmarkkinoihin. Tämmöinen niin sanottu vaikuttavuus on tosi tärkeää erilaisissa meidän valmennuksissa ja koulutuksissa. Niin meillä oli tuntemusta, tietoa AAC:n toiminnoista, myöskin henkilökohtaisesti on ollut sellaisissa yritysten kehittämishankkeissa, missä AAC on siellä sisällä tuonut omia niin kuin työpakettejaan laajempaan kokonaisuuteen. Ja meillä oli sellainen luottamus tähän palveluntuottajaan ja pystyimme sitten niin kuin yhteisesti räätälöiden rakentamaan sen. Kun kyse oli pilotista, niin silloin siinä tietysti yhteistyössä rakennettiin myös sitä sisältöä. Palveluntuottajan resurssit ja tunnetut referenssit. Varmaan siihen vaikutti myös sitten tällainen aktiivinen palveluntuottajan ote lähteä innostua asiasta ja tehdä jotain uudella tavalla. Ja tämä koko prosessi on ollut hyvin avointa, jossa on vaihdettu matkan varrella
matkan varrella pidetty dialogia, jossa on korjattu tai reivattu uuteen suuntaan, jos on ollut tarves. Näin tässä on ollut tämmöinen myönteinen kehittämisen ilmapiiri tämän prosessin ajan ja varmaan jatkossakin. Sanoisin, että tämä oli onnistunut prosessi. Meille ei voitu asettaa tälle niin välitöntä työllistämisvaikutusta, koska se ei ollut periaatteessa, niin kuin, se oli sivutuote, vaan meidän lähdettiin rakentamaan näille ihmisille sitä pohjaa, jolla sitä työtä voi niin kuin varmentamaan tai nostamaan elämänlaatua parantamalla suomen kielen viestintätaitoja. Tämä liittyy tällaiseen Euroopan globalisaatiorahastohankkeeseen, joka liittyy sitten tähän ICT-rakennemuutoksen hoitamiseen. Meillä oli niin kuin resursseja rakentaa pilotteja, kokeilla uusia asioita. Ja tämä on nyt niitä asioita, joka varmaan on tullut jäädäkseen. Kieli on tärkeä viestinnän väline. Tietenkin yhden koulutuksen aikana suomen kieli on vaikea kieli opetella, niin ei se kaikki niin tuosta vaan onnistu, mutta ainakin saisit semmoisia niin lisää niitä valmiuksia ja moni kehittymisi siinä aikana ja sai sitten lisää vinkkejä siitä, että miten jatkossa kehittää omaa kielitaitoa. Ja tietysti sitä AC Globalilla oli omat tapansa, eli he keräsivät välipalautteen ja esitteli sen meille ja sitten myöskin loppupalautteen. Eli palautetta kerättiin monilla eri tavalla tämän valmennuksen aikana. Siis koko ajan tuli henkilöiltä niin kuin myönteistä palautetta tästä ja siitä, että kaikki sujui mukavasti siellä koulutuksen sisällä ja tykättiin paljon niin kuin tästä opettajasta Teemusta. Siitä tulee heti niin kuin matkan varrella mukavaa palautetta ja siitä niin kuin asiantuntemuksesta kaiken kaikkiaan. Se on niin kuin tämmöistä tasavertaista ja vuorovaikutteista se kehittäminen ja silloin me luotetaan, että meillä on asiantuntijataho siinä kehittämässä ja jos me vaan pystytään sinne tekemään sellaisia, stimuloida sitä prosessia jotenkin eteenpäin. Ja kyllä mä huomasin, että tässä on sellaisia, että me saatiin vastakaikua sieltä, että ahaa, toihan onkin hyvä näkökulma, myös se meidän näkökulma ja kyllä mä oon tyytyväinen tuohon yhteistoimintaan. Nyt kun meille tulee ulkomaalaisia, niin heidän pitää päästä osalliseksi tätä yhteiskuntaa. Ja silloin kun on osallinen yhteiskunnassa, niin se on myös kielellinen kysymys. Pitää pystyä kommunikoimaan ja antaa siihen tilaa. Ja silloin meidän tämän ison valtiokoneiston on tehtävä sen eteen duunia, työtä. Ihminen voi kokea olevansa tervetullut tullessaan Suomeen. Silloin kun hän sen kokee sen tullessaan, niin silloin on jotain jo voitettu ja hän ehkä jää pidemmäksi. Niiden palautteiden perusteella, mitä me ollaan käyty läpi, niin ainakin niiden perusteella voi sanoa, että siinä on niin askeleet otettu oikeaan suuntaan. No mun mielestä siis kun TE-toimiston kanssa ja ELY-keskuksen kanssa toimii, niin sisältyy aina pakollista kaikkea semmoista hallinnollista juttua, joka jotkut palvelutuottajat voi kokea niin hankalaksi. Niin AAC:n kanssa meni kaikki tosi hyvin ja me siihenkin kokeiltiin jo vähän niin uudenlaisia toimintamalleja. Ja ne meni tosi niin kuin smoothisti, täytyy sanoa, ja juohevasti, että siinä puolessa ei näy niin kuin mitään kehitettävää ja oli mukavaa, että me saatiin sitä palautettakin. Suosittelen viestintäkoulutusta nyt kaikille suomalaisille vientiin pyrkiville yrityksille.